Tuborg. Genuine kuolitity. Liquid soundtrack. Green. Neljä kautta viisi. Green. Vihreää. Ja makkaraa. Herkkujen herkkua. Päivää. Joo, Hossa on nyt retellä askeutunut. Ruit grillailemaan tänne. Meillä on täällä sitten tänään Broilerin varmasta, jos muistatte, toinen paketti. Sitten meillä on Wilhelm Hot Chorice ja Kapanossin juusto jalapeno. Hot. Kyllä. Tavallakin näkee tulisesta ruoasta unta. Älä muuta sano. Näin jatketaan. DJ Paten ruokavinkki porsaan varvasta. Tule sinäkin syömään nauttimaan hiiluksen herkkujen antimista. Täällä ne hyvin ruutkestuvat kuin possu auringossa. Jatketaan tästä. Joo, täällä rupeaa niinku herkku olemaan niinku valmista. Ready and ready. Kyllä. Mestari kokkailija. Näin on. Pistää nenä tulelle. Nenä tulille. Tullaan nelille. Ja kissa on helvetin sipulisakissa. Mitäs täällä nyt tapahtuu? Kato, kun tulee kaasuliekki tuolta. Puu sylkee. Joku tähän sanoo, että puu voi räjähtää, niin kyllähän se voi. Joltain kuulemma on ollut ihan ikkunakin pihalla, niin siihen mä en oikein usko. Täällä tulee sinut sitten tulista meininkiä. Hapannero. Mitä tää nyt sitten olikaan? Meininkiä. Ai. Vielä on vähän vielä kylmästä.